Syddältä Heiskasen Antti ja Heikkisen Marko Marjes. Tässä digivitoissa käydään viiltosuojakäsineitä läpi ja keskitytään ennen kaikkea noihin kesämalleihin. Eli 2016 tuli uusi viiltosuojastandardi käyttöön ja nyt se on pelkästään käytössä kokonaan. Ja se muuttui se testi sillä lailla paljon, että ennen olisi niin sanottu kuppitesti, että se hangattiin. Ja nyt tehdään silleen, että siinä on katkoteräveitsen terä ja siihen lisätään eri newton painovoima ja vedetään 5 sentin viilto aina sitä viiltosuojamateriaalia kohti. A-luokassa se on 2 newtonia se paino, B-luokassa 5 newtonia, C-luokassa 10 newtonia, D-luokassa 15 newtonia, E-luokassa 22 newtonia, F-luokassa 30 newtonia. Sen takia tämä järjestys menee A:sta F:ään, koska sinne voidaan lisätä niitä newtoneita, koska materiaalit kehittyvät koko ajan paremmiksi. Ja siitä tulee tämä uusi viiltoluokka testi. Rakennusteollisuudessahan minimivaatimustaso tuolle viiltosuojausluokalle on vähintään C-viiltosuojausluokka. Katsotaan muutama highlight viiltosuojakäsine seuraavaksi. Ja tässä on tämä Fortesin hittituote PP9P. Ja tässä on hyvä, tämä on ohkaisin käsine markkinoilla, PU-pintainen. Ja tässä on myös kosketusnäyttötoiminto ja koko käsine on viiltosuojamateriaali. Sitten siinä vieressä on Fortesin AS9T, joka on E-viiltosuojaluokan käsine. Siinä oikeastaan erona se on pikkusen todellakin parempi viiltosuojausluokka kuin tuossa PP9. Sitten siinä on nitriidinen tämä grippi, jossa on hiukan parempi otepito kuin sitten PU-pinnassa. Eli Kuiden 389 käsine uusi nesteen pitävä nitriilipintainen kämmenpuoli. Ja tämä sopii erityisesti just betonointitöihin, betonin kanssa työskentelyyn ja kosteisolosuhteissa. Hyvä pitopinta ja C-luokan viilto. Sitten vielä viimeisenä H30, C-viiltosuojaluokan käsine myöskin. Tässä on muutama tämmöinen vähän istuvampi malli, mutta tämä on sitten tämmöinen, moni tykkää varsinkin vähän suurpiirteisemmässä hommassa, nahkainen kämmenpuoli täällä kestää myöskin vähän kipinää ja muun muassa raudottajat tykkää käyttää tätä. Sitten nämä viiltokäsineet löytyy myös hitsauspuolelle TIG-käsineenä tämä PPS40. Täällä on kevlarivuori sisällä ja toiset tykkää just hitsarit tästä, koska se eristää sitä lämpöä, eli lämmintä putkea on helpompi käyttää. Ja viimeisenä vielä pöydällä meillä on tämmöinen iskusuojattu käsine, missä on sitten, niin kuin näette, niin rystyset ja muut kämmen selkä suojattu, eli myöskin iskusuojattu, mutta myöskin kauttaaltaan viiltosuojattu malli. Tuotteiden tilaaminenhan onnistuu kaikista helpoiten tuolta uudistuneesta sydda.fi-verkkokaupasta, johon saat tunnuksia sitten muun muassa meidän asiakaspalvelusta. Ja tullaan mielellään myös työmaalle pitää paikallisia suojainvartteja ja siellä saadaan kokeiltua silloin eri käsineet oikeisiin hommiin. Että se on hyvin tärkeää, että viiltosuojakäsine on oikein kokoinen, niin silloin siitä tulee ne parhaat elementit käyttöön ja tulee se käsine hyödynnettyä parhaiten. Nähdään!